Taloja eli koteja myydään ihmisille aika paljon erilaisilla niin kuin pohjakuvilla ja talomalleilla. Ja siinä prosessissa helposti jää ihminen, hänen niin kuin tarpeet ja arvot taustalle. Tämän päivän ihmisillä on aina kiire ja voi olla, että esimerkiksi ruuhkavuosia elävillä pariskunnilla ei ole ylimääräistä aikaa keskustella siitä, että minkälainen tämä meidän elämämme tärkein ja suurin hankinta olisi. Ja sen takia Kylätimpurit halusi tämmöisen työpajan, jotta pariskunnilla on aikaa ensiksi itsekseen, sitten yhdessä pohtia, minkälainen se meidän koti olisi. Ja samalla olla tässä vähän niin kuin lomalla ja rentoutua, unelmoida. Ja tässä pajassa ei ole mitään rajoitteita. Sitten myöhemmin lähdetään miettimään sitä, että mikä meille on oikeasti tärkeää. Onko se budjetti ja pysytään siinä, jotta elämässä säilyy väljyyttä muihin asioihin? Vai onko se niin, että siihen kotiin haluaa sijoittaa niin paljon, että se elämä pyörii nimenomaan kodin ympärillä ja niin edelleen? Mutta ensin lähdetään niin kuin unelmoimaan, haaveilemaan, miettimään niitä omia tarpeita ja niiden pohjalta sitten suunnittelemaan sitä omaa kotia.